Moikka kaikki! Nyt mun täytyy laittaa nää vitun sukat jalkaan, kun jotain tässä on nyt hämärää. Vittu, oota sinä siellä. Hei, nyt, jumaliste, et koske mun sukkiin. Täällä on reikä, saatana! Oho, vittu, tää on kyllä. No niin. Saatanan piirakka varas. Eiku piirakka varas! Mehontti tonne nyt. Mis sinne niin? Katsotaan, jos sieltä löytyisi jotain herkkujen herkkua sullekin. Herkku ja ruoka. Siellä on muuten sun et me koske. Irti! Saatana, kun se meinaa viedä pöydältä. Mä juon kyllä ensin kahvit ja oiskohan noin lionnut sen verran noin sapuskat tossa, että tota, jos ne olisi lionnut, niin mä tiedän sen, että siellä on, no on ne alimmaiset, ei kai se nyt niin ihan pieni. Siinä on. Sinnehän se meni heti kupille. Otetaan tosta tämmönen kahvikuppi. Tää on pesty vuonna 1985. Syyskuun 18. päivä kello 23.48. Ei siis mitään syytä huoleen vielä. Ai ai. Hienoa maanantaita teille kaikille, kuulkaa ihmiset. Hei, me jatketaan harjoituksia täällä vielä. Meillä on, pitäisi saada tuossa pari teknistä juttua ratkaistua ja mä yritän ne ratkaista. Joo, positiivisuudella mennään kuulemma eteenpäin, niin oikein helvetin hyvää maanantaita teille kaikille ja moikka kaikki!